Hei ja tervetuloa taas uuden jokapäiväisen keiskalenterin luukun pariin. Tänään on 11. päivä joulukuuta, eletään lauantaita. Toivottavasti teillä on mahtava viikonloppu. Monilla on varmaan jo mielessään se, kun kohta alkaa joululoma, jos esimerkiksi koulussa on. Se oli kyllä peruskoulussa ja kouluaikana ylipäätään parasta, kun tuli pitkät joululomat. Se oli niin kuin sä tiesit, että sit voi ottaa easyä ja syödä hyvin ja odottaa innolla sitä jouluaattoa. Sen jälkeen fiilistellä kaikki ne jouluvälipäivät ja jännittää tietysti sitä uutta vuottakaan siinä ihan nurkan takana, jos ilotulitteesta vielä innostuu. Mutta se on vielä tuolla kaukaisessa hamassa tulevaisuudessa, nimittäin yksi päivä kerrallaan, ystävät. Joka päivä me yritetään täällä metsästää sitä kultaista itemiä tai jotain tosi arvokasta punaista itemiä meidän tonne kokoelmiin. Ja tänään me avataan Operation Riptidea ja Snakebitea ja yksi Bravo-laatikko. Tästä päivästä eteenpäin tullaan availemaan joka päivä yksi tuoden Bravo-boksi, eli käytännössä jätetään 35 euroa taivaan tuuliin, mutta se mitä me sieltä halutaan on sitten jotain ihan muuta kuin se kultainen itemi. Mutta aloitetaan Snakebite-boksista. Tiedätte jo mitä täältä halutaan, oikeastaan kaikki käy tuosta Desert Eagle liipasin kurista eteenpäin. Ne on oikeasti kaikki kivoja skinejä. Aika halpoja kylläkin, toi liusken mustakin on vaan jotakin euroja, mutta se on tyylikäs, se on AK. AK-ks erittäin tyylikäs, vaikka onkin vaan tommonen yksivärinen tyylisä musta joidenkin mielestä, mutta mä tykkään. No sit on tietysti värivääristymä, Suicide Squad tulee mieleen tosta. Ja USB-petturihan on se, mitä minä tästä henkilökohtaisesti haluaisin, jos punaisen itemin saan. Kumpaa te liputatte, petturia vai M4A4 väreissä? Tääkin on aika pähe. Vähän semmonen niinku nykytaide tulee tosta mieleen. Muistelen vielä kaihoisasti lukioaikoja, niin kun jollain kuvaamataidon kurssilla piti lähteä käymään jollain galleriakierroksella ja siellä oli just ton näköisiä tauluja seinällä. Ja tästä boksista tuli se saakkelin oskilaattori, se on se oskilaattorikirous on tässä kalenterissa, kun avataan näitä typeriä snakebiteja. Eli Snakebite-boksin jutut on tuotu tähän saakelin umppiin ja sitähän me kukaan ei haluttaisi nähdä. Päivän toinen laatikko 11 laatikosta aukeaa nyt, ja toivoisin sieltä, no nyt se tulee se AK-liuske musta, tervetuloa inventoriin. Sinä lähdet kyllä tästä aika vahdilla marketplaceen eteenpäin, mutta kyllä tässä on jotain, sitä jotain. Yksinkertainen on kaunista, ja tätäkin on vähän väritetty sillä, että täällä on lippaassa tommosia detaileja tossa käsikahvassa ja sit myös tuolla edessä olevassa kahvassa. En tiedä, yksinkertainen on kaunista, se kuvaa mun mielestäni täydellisesti tuota skinia. Ja päivän ensimmäinen violetti tuli siitä, toivottavasti näen vielä monta uutta violettia ja pinkki taas yhden päähän. Se oli eilen ihan täysin sama juttu, meni pinkki taas yhden päähän vasemmalle ja niin se tekee sen meille tänäänkin. Ja Romuläjä, joka on kaivettu tosiaan sieltä väärin lajitellusta biojäteastiasta, mikä on siis täynnä väärin lajiteltuja asioita, kuten tämä revolveri, joka on tämän sinne heittänyt. Ja se löytyy sieltä. Päivän viimeinen Snakebite-boksi. Ja mä kun ajattelin, että mä avasin tänä jouluna eniten näitä Snakebiteja, noita onkin tossa aikamoinen läjä, mutta punainen! Wow! Let's fucking go! Meidän ensimmäinen punainen tässä case-kalenterissa päivämäärällä numero 11. Se, että punainen tulee, on oikeesti, se on todella harvinaista. Ja sieltä se tulee USPS. Petturi, oispa se vaan ollut Statrakki, mutta sehän olisi tietysti ollut liikaa pyydetty ja toivottu. Ja tää on nyt se punainen, mitä mä tästä toivoin. Uskomatonta. Wow. Nyt kylläkään kurkkasemassa, mitä tämmönen maksaa. Juman kautta. Kyllä se jossain tuolla 34 eurossa on myyty tänään. Erittäin tervetullut unboxaus. Wow, kiitos. Mä en tätä tiedä kyllä, haluanko edes myydä. Tää on oikeesti niin sairaan hieno uspi. Mitä uspia mä edes ite rokkaan tällä hetkellä, mä en ois varma. Mulla on täällä tää musta Lotus, joka on myöskin hyvin simppeli ja nätti, mikä tulee tosiaan tosta Riptide-boksista. Huhhuh, ai että, ensimmäinen punainen, ja siihen me käytettiin meidän tuuri, mahdollisesti. Ei kai siinä, jatketaan availemaan Operation Riptide-boksia. No täältä sit voitais ottaa sille kaveriksi toi AK Leet-museo. Mä ottaisin tän jostain syystä paljon mieluummin kuin ton Dessun. Mutta mulla on jotenkin, nyt taas heitän päästäni, niin ei mitään varmuutta, mutta mulla on semmonen fiilis, että toi Dessu saattaa olla jopa arvokkaampi kuin toi AK. En tiedä, no joo, no tylsä rivihän se siellä menee. G3 SG1 eli Autobot Sniper tarkkailija se siellä
huitelee ja sehän tarkkailee meitä sieltä jostain Gabenin kirstun päältä. Kirstun valvojana siellä, ettei me vaan tienottaisi liikaa näillä skineillä. Se vilautti meille mahdollisesti tämän joulun ainoan punaisen itemin äsken, joka oli sit sekin vaan 30, mutta kiitoksena tai syynä tälle on todennäköisesti se, että noita keissejä tänä päivänä avataan vaan niin paljon enemmän. Ehkä silloin joskus 6 vuotta sitten, jos sait punaisen itemin, niin se oli automaattisesti vähintään 50. Musta vaan tuntuu siltä. Tietysti aika kultaa muistot ja se varmaan vaihtelee niin paljon skinistä. Ja sen jälkeen meille siunautuu Riptide Boxista Augrutto. No niin, Ruttohan te tulee tässä näin, kun kattelee näitä tylsiä bokseja. Nyt mä tossa rupesin miettimään, että jos tää peli on päättynyt, mä saan tänään yhden punaisen itemin. Mitä jos se olisi ollut tosta Bravo-keissistä? Sitten me oltais saatu, no joo, mennään siihen kohta. USB musta luottus. Just esittelin itseltäni inventorista tätä. Tää on yllättävän arvokas skini. Mulla on siitä jo aikaisemminkin puhuttu tässä case-kalenterissa. Toi on kyllä kiva. Kiva uspi. Mä tykkään tosta, jonka takia se on mulla myös equipattuna. Ja jatketaan Operation Riptide. Ja sieltä tulee Fuji Mountain, eli Fujivuori. Kivan, söpön värikäs väripilkku. Mielelläni käytän tätäkin skiniä. Mulla saattaa jopa olla tommonen itselläni. Katotaas, MP9. No on, ja se on equipattuna ja käytössä. Kyllä, ja ihan syystäkin. Se on mun mielestä kivan näköinen skini, joten joo. Ja se on minimal wear ja se on liila itemi. Tervetuloa inventoriini, liila itemi. Lähdet sieltä kyllä ihan boomerangina menemään. Me tarvitaan kaikki ne pennoset. Ja viimeinen Operation Riptide-boksi tälle päivämäärälle, joka on sitten, no se on taas se uspi lootus, mutta anna statrackinä. Ei saatu statrackinä. Factory New statracki, niin oltais puhuttu jo oikeasti yllättävistä eurosummista. Näin. Vitsi, tää oli hieno. Missä kunnossa tää muuten se oli? En mä tullut kattoneeksi. Minimal wear. On hieno. Tän kun ois saanut statrackinä. Mutta niin, jos me oltais käytetty toi punainen turi tähän laatikkoon, niin sieltä olisi tullut tämä. Tämä on se, mitä tästä boksista halutaan oikeasti lähes poikkeuksetta mieluummin kuin sitä kultaista itemiä ja todella paljon mieluummin kuin tätä saakelin kultaista koikarppia. Oh my god, jos mä näistä Bravo-bokseista oikeasti saan ton Fire Serpentinen jostain näistä Bravo-bokseista, niin mä lupaan, että mä tuun järkkäämään kuin hemmetin eeppisen giveawayn. Se on ihan varma, mutta toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Tämä on siis käytännössä 30 noin 7 euron spinni, jos lasketaan avaimen hinta plus tämän laatikon hinta. Ja tosiaan tämä on minulle lahjoitettu, aivan järkälemäinen kiitos siitä. Let's mennään, päivän viimeinen laatikko ja se on Bravo-laatikko. Ja näiden avaaminen jännittää mua aina ihan sairaasti, mutta se on niin turhaa jännittää, kun sieltä tulee se sininen itemi. Ja se sinisten itemien määrä tässä boksissa on hyvin pieni, joten me tullaan aina näkemään näitä samoja todennäköisesti kaikkina tulevinakin päivinä. Demeter tuli sieltä. Sofield tested. Herra jestas! Olipas se jännä ja kiva availupäivä. Nyt päästiin todelliseen fiilikseen. Saatiin AK-liuske musta ja sit saatiin toi USB-petturi, mistä mä oon tosi haipeessa. Tästä on hyvä jatkaa huomenna. Onko tässä nyt sitten Snakebitein taikaa? Heti kun saatiin yksi punainen, niin ollaankin Snakebite-boksin puolella. Vaikka mä just kirosin sen tuossa Sakin oskilaattorista. Otetaan tähän loppuun vielä yksi Overwatch, ihan vaan, koska miksi ei. Oi, se on office ja mä voin lyödä vetoa, että se on täys full koodari. Te ette nyt näe mitään sen kummempia statistiikkoja tästä, mutta 2-0 tilanne. Epäilyllä on vasta yksi tappo, joka antaa mulle syyn olettaa, että muutkin tässä joukkuessa huijaa ja näköjään terroristitkin tulee sieltä pää alaspäin katseella vastaan käytävillä. Ja joku muukin tuossa CT-basessa näköjään veti. Et ihan rehdisti otti katsekontaktia maahan ja tässä äsken hävittiin Teroalle rundi, eli tää on nyt sitten taas tämmönen klassinen hack versus hack peli ja näin. Voin kertoa, että jos te ette ole pitkään aikaa kattonut näitä Overwatch-demoja CSGOssa, niin tää on se surullinen totuus ja arkipäivää täällä. Eli lähes poikkeuksista demot alkaa tällä tavoin, että katsellaan suoraan alaspäin ja todennäköisesti on myös vastustaja tiimilläkin. Joku, joka kattelee alaspäin. Tämä on käytännössä vaan huijareiden oma keskinäinen kiista. Ja näiden demojen kattelu tuntuu sinänsä tosi
turhalta ja ajan haaskaukselta, että näistä ei saa mitään muuta kuin XP-palkkeilta sitten, kun nämä tosiaan jää kiinni tästä ja näitä tunnuksiahan porukka sitten todennäköisesti ei paljon näistä tunnuksista maksa ja niitä ei siis haittaa ollenkaan se, että ne jää kiinni, koska se on väistämätöntä. Avustettu tähtäys, avustettu näkymä, ulkopuolinen avustus, mutta omia tuossa nyt ei härnätty, mutta no joo, omat oli muutenkin huijareita myös. Lähetä tuomio. Tässä oli päivän numero 11. Case opening. Huhhuh, mua nyt rupesi jänskättää. Voisiko tästä alkaa meidän ylämäki? En tiedä. Ihan turha lähteä toivoa, nimittäin mitä vaan voi tapahtua. Nähdään taas huomenna uuden Case Calendarin luukun parissa. Muistakaa, että yläpökköys tykkäsitte ja se on moro.